Ryhmätyökansion luominen oman ryhmän käyttöön. Klikkaa uusi kansio ja syötä ryhmän nimi. Ja valitse luo. Tämän jälkeen jaa kansio kaikille ryhmän jäsenille. Valitse oikealla. Valitse jaa. Ja syötä ryhmän jäsenten nimet. Uusia nimiä saat lisättyä laittamalla puolipisteen ja välin. Ja muista lisätä myös oman opettajasi nimi. Ja varmista, että annat järjestelyn lisäys- ja muokkausoikeudet. Ja lopuksi klikkaa Lähetä. Kokeilin satunnaisia sähköpostiosoitteita, joten siksi tulee virheilmoitus.